Elämä jatkuu. Ja teillä... Tyttö, nyt hiljaa. Hyvä paskapäivä. Anteeksi. Ja mun lahja teidän syntymäpäivänä on... Teidän... Ja vielä euron. Ismo, mitä sä nyt oikein? No just nyt meillä on vähän tiukkaa, mutta heti kun helpottaa, saatte molemmat turpaan. Oh. No täytyy sitten varmaan tarkistaa taika euro. Ketjun nimi on Stellans. Hän on tosi kiinnostuneita sun kaupastas. Kuten tästä huomaat. Joo. Näyttäisi olevan oikein 3 markkaa. Solla kauppaketjulla on millä pelata. Seppo on luonut tän kaiken tyhjästä. Vähän vaikeeta antaa 30 euroa. Sä voit edelleen jatkaa yrittäjänä samassa tilassa. Parannuksena sulla olisi ainoastaan ison ketjun tuki ja turva takanas. Ihan varmasti. Ainoastaan nimit muuttuisi. Niin ja nimi tietenkin. Nimi? Ei tuu kuuloonkaan. Tän kaupan nimi on Ismo, eikä muuks muutu. Mitä jos miettisit nyt kuitenkin yön yli? Mä voin poiketa huomenna uudestaan. Kuule, ei tarvitse. Mä en mun seksikauppaa millekään isoille ketjuille anna. Valitettavasti yksityiset kioskikaupat pärjää nykykilpailussa, kuten oot itse huomannut. Kiitoksia vaan. Saa tulla uudestaan. Veren imijät. Ne yrittää vallata toisen vaivalla rakentamaan seksityö. Et sä nyt turha äkkipikaisesti kieltäytynyt hyvästä tarjouksesta. Ne ois vienyt multa nimeäkin. Mulla ei olisi jäänyt tänne mitään omaa. Tosiasia on se, että se kauppa vie meiltä kaikki asiakkaat ja siinä ei kuule nimi paljon paina. Sulle tää kauppa ei ilmeisesti merkitse mitään muuta kuin seksi tulla lähdettä. Mutta mulla tässä on kiinni koko mun paska elämä. Mulla on vaan perhe elätettävänä.